No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin, ja meillä on vuorossa Ookame-pelistä viides osa. Video numerolla 813. Tuossa Elvenarissa olin juuri äsken, yritin tehdä sitä, mutta se ilmoittaa, että flassi ei toimi, ja sitten yritin asentaa sen flassia tähän Windows Pro 7 ja 7 Pro, jossa on Explorerin selain, niin se ilmoittaa, että Explorer selvään ei toimi Elvenarin kanssa ja etikä toimisi. Ja me kuvataan se sitten se Elvenar, että se jatkossa tuolta Windows 10 puolelta. Samoin kuin kuvataan noita Morgan Vampires-pelejä kanssa, koska se Explorerilla ei pysty kuvaamaan enää. Niin toimittaa, että flassi oli, mutta flassi taas ei saa tähän Exploreriin enää sitä uusin versio. No joo, mennään silleen. Tässä, mitäs tää on tapahtunut? Sitten viime näkemällä 3 uutta viestiä tullut, eli kyllä mä tässä joku on taas vakoiltu, taas toi PRS on vakoiltu. Ulkomaalaisia täällä varmaan. Joo, meillä on tästä yön alla justiin tuossa. Olis meillä puolustukset, meillä oli tänne rakenteella tarkoitus tehdä, tuossa on torjuntaohjuksia 20, näistä Jupiterissa on 13, me pystytään, että me tekee ei. Aika kallis tehdä. 13, mitä tämä tarkoittaa? Ai siellä rakennetaan ohjussiivoa, se ei pysty tekemään niitä. Venus, no sinne pystyy tekemään. Paljonko mä saan sinne tehdä? 30, wow. No juu, ilman muuta tehdään 30 ohjusta. Meillä justiin teki, joku oli tehnyt meidän Uranukseen tässä ohjushyökkäyksen. Meillä ei ollut torjuntaohjuksia Uranuksessa, niin sehän meni läpi. Mutta kohta on, jos me saadaan tänne. Maksimi on 15 tällä hetkellä. Mitä se tarkoittaa? 15 minuuttia pystyy laittamaan sen. Pannaan sitten lukumääräksi 15, kun meillä ei ole rahaa, resursseja enempää. Liian vähän resursseja, niin me ei pysty tekemään enempää kuin 15. Ainakaan vielä ei pysty tekemään. Tuhosi kaikki meidän maailman tuot. Pannaan tähän kanssa. Tähän saa 20. Ja 20 tähän, niin se enempää pystykään sitä tekemään. Nyt. No siinä menee tunti aikaa. Ja kaikki laitetaan nyt torjuntaohjukset kuntoon. Tänne saadaan myös 20 paikkoja tai enempää. Nää, kaikki laitetaan ainakin 20 torjuntaohjusta, niin tulee vähän hintaa nyt vastustajalle sitten tehdä torjunta. Se on aika kallis toi kai toi ohjussiivon nosto tossa, kun mä kattelin tossa, jos tässä on 20, tässä on rakennukset, niin kuin sitten ohjussiivon rakennuksen tässä, niin ohjuksia rakennetaan parhaillaan, niin tän, jos haluaa nostaa kolmosen, niin se maksaa jo 380 000 tuommoista. Se on aika kallis tehdä kuitenkin kolmannen tason jo kehittäminen tuohon. Sehän se on, kun se maksaa aina se ohjussiiva aina enemmän. Tehdään tuommoisia varasto-ohjuksia tuossa kakkostasolla, se ei niin vielä paljon maksaa, mutta kolmas taso on jo huomattavasti kalliimpi. Sitten meillä on resursseja toteuttaa kolmatta tasoa. Varmaan se sitten monen muullakin on sitten sama ongelma. Nostetaan ne ainakin 20, tonne ollaan tehty 30 ohjuksia, rakennetaan parhaillaan, tähän tulee 30 mahdollisuus. Ja sitten tää oli se neljäs taso maksaa 160 000, ja 160 000 sekin pystytäänkin toteuttamaan. Resurssit 2 tuntia tekee, varmaan nostetaankin. Kyllä me varmaan yritetään viitostasolla, että joku nostaa nää, niin se olisi aika hyvä sitten, niin jos joku hyökkää ohjushyökkäyksen, niin se tuhotaan kaikki sen ohjukset sitten. Sieltä tulee kalliiksi tehdä sitten ohjusyökkäyksiä. Niin, eli riitä teho sitten taas. Joo, ja sitten seuraava ohjus. Tässäkin, tässä on Jupiterissa, täällä on tuo, täällä on 7 ohjusta on tällä hetkellä tehty, mutta täällä on lisää tulossa, niin tässä neljäs taso on 160, ja Marsissa on ohjuskapasiteetit tällä hetkellä 3, sielläkin sinne voitaisiin laittaa seuraava ohjussiivo tasolta 60-168 000. Pannaan se 2 tuntia kestää tehdä, mutta kyllä se kannattaa. Nyt kun kävi siltä vaan tänään tosiaan, että
joku pöljänä hyökkäsi mun. Tää näkyy taisteluraporteissa, kun on tossa tehty ohjushyökkäys mun kylää, tämmönen Sosnovitsy iskenny. Planeetta Tsotsovietski hyökätti ohjushyökkäyksen 20 raketin, vai mulla ei ole yhtään torjuntaohjusta. Jos mulla olisi ollut 20 torjuntaohjusta, niin tästä olisi yksikään mennyt läpi. Eli mulla ei olisi yksikään näistä joukoista tuhoutunut. Se tuhosi kaikki mun puolustuksen, kun mulla ei ollut yhtään torjuntaohjuksia. Torjuntaohjukset on tosi tärkeä nämä hankkia joka planeetalle. Eli tästä opimme heti, me opitaan heti ensimmäisellä oppilaisia tyyppejä, me opitaan heti ensimmäisellä kerralla. Sen jälkeen tuli BRS:ssä, ilmeisesti yhteistyössä tehneet. Sen jälkeen BRS hyökkäsi 1000 jollain ja sitten se hyökkäsi uudelleen 93 000. Meillä oli puolustuksessa 2,4 miljoonaa. Niin. Mä en tiedä, tuosta täytyy lisätietoa katsoa, miten se kävi. Meillä ei ollut noita vaan, niin me... Siviilialukset on se menettänyt 16 rahtialusta yhden risteilijän, kun meillä ei ollut puolustusta enää, kun se oli se ohjushyökkäys tuhonnut meidän puolustuksen, niin pystytty samalla tavalla puolustamaan näitä, että ei tullut semmoista, ei se olisi saanut mitään, se noin paljon rösvasi. Yhteenlaston saalis meni aika paljon meni, ja rauniokentässä on noin paljon, mä olen paittanut rauniokentin korjauksia tuossa, niin mä saan sitten takaisin 70% näistä puolustusjoukoista. Sillä on panssari 110 tasoa, mulla on 89. Mun täytyy nostaa noin 11 kertaa. Siis PRS on 11 tasolla olevat ja mulla on 898 tasolla olevat. Eli mun täytyy nostaa omiani tässä, että mä saan sen samalle tasolle ton. Joo, hylky luotu, 12 pientä taistelualuksen saa palautettua yhden taisteluristeilyistä, 4 hävittäjää. Se hyökkäsi 299 risteilijää ja 74 taisteluristeilijää. Se varmaan olisi kuollut, jos minulla olisi jo ohjukset, torjuntaohjukset ollut, niin minulla olisi ollut tuhottu. Mutta ei sille voi mitään nyt, murannuksella on vähän huonossa jamassa nyt. Nyt ei oikein paljon resursseja kaurannuksessa, kun mun täytyy katsoa, mitä mä teen tuonne. Kyllä mä tästä vähitellen näitä, varmaan noita puolustuksia kannattaa, mä 50 teen noita jo tonne. Ja noit kuut on työn alla, tää pikkukupuja, joita tehtyjä isokupuja. Torjuntaohjuksia on työn alla, tärkeä 15, että se tekee. Ajatellaan, jos hyökkää 20 ja 15 on tässä, niin se 5 jää sillä jäljelle, niin se ei saa ollenkaan niin paljon tehoaikaa. Silleen. Ja sitten toi siis silleen, että kyllä se 20kin rakenna heti, kun resurssit kasvaa. Mulla on kuitenkin aika hyvät tuotot näistä. Toi tuottaa 13 000 ja toi tuottaa vaan 2 tonnia. Joo, tunnis. Panisikohan tuohon laaseriin tuota. Mites tää laaseri on? No sit sais yhden raskaan. Mites tosta? Noit saisin 4. Mitäs se puolustaa? Nyt meni aikana muolemmat tehneet tuhoja pommittajia. Suojan vahvuus 47 puolaa. Tutkimusponukset. Hyökkäysvoima. Eihän se tee kauhean iso ole. Tän tästä ionitykki. Näitsäisin 3. Täällä olisi jo teho enemmän. Hyökkäysvoimaa peräti 270. Joo, tää voisi olla ihan hyvä. Jos laittaisi tämmösiä vaikka 3. Laitan tohon 3 tämmöstä, kun mulla on nyt hieno. Täällä on vähän takaisin puolustusta. 3 siihen semmosia lisää. Joo. Tekee yhden tommosen plasmatornin takaisin, nämä on aika tehokkaita. Plasmatornit, tää antaa 5400 hyökkäysvoimaa. Ohjukset tulee takaisin. Joo, ohjuksia tullaan tekemään. Torjuntaohjukset on jo työn alla, siellä on ensimmäinen torjuntaohjus, on valmis. Kyllä.
ja lisää tehdään tarvittaessa, jos vaan tuossa ei, varmaan pysty tekemään enempää kuin 20 jo. Ei ole mahdollisuutta, otetaan tuolta Venuksesta. Venuksessakin on kaikki 30 työn alla, se on aika hyvä. 20 ei hyökkää 30, siinä ei jää mitään järjeä torjuntaa. Menee hukkaa. Toivottavasti kauan, kuinka nopeasti tuommoinen torjunta-asioissa matkustaa. Kuinka nopeet ne on. No katsotaan, onko tässä mitään nopeuksista. Perusnopeus, no ei ole kummonen. Torjunta-asioissa ei varmaan liiku, se on niitä toisia ohjuksia, niitä näitä. Mitäs nämä maksaa? Planeetan välisiä ohjukset. Jos torjuntaohjauksen hinta on 18,20, nämä on aika kalliit tehdä. Jos sanotaan 20kin tekee, niin ne maksaa aika paljon. 250 000 metallia ja jo 50 000 ja deuteriumia menee 200 000 20 tämmöiseen hyökkäysohjukseen. Siis saa aika kalliiksi tulee. Että se on 5 kertaa enemmän deuteriumia menee tähän hyökkäysohjelmaan, kun se on tuohon puolustusohjaukseen. Eli se on 5-kertainen kulut, mitä sillä tulee. Jos hyökkää 20 hyökkäysohjuksella, se menettää 200 000 deuteriumia varastosta. Ja kun mä taas puolustan, niin mulla heittää 40 000. Eli periaatteessa tulee aika kalliiksi hyökkää tuommoisen. Planeetaväiden ohjusta tuhouttuvat vihollisen puolet. Mä voisin tietysti hyökkää, mutta varmaan niillä on varmaan noin kantamaan 29 järjestelmä. Niillä on varmaan omat puolustusohjukset, että mä periaatteessa sinne läpi pääse, paitsi jos silleen kalliiksi tulee hyökkää nimittäin. Jos mä laitan 200 000, mulla on 20, jos mulla on 30 torjuntaohjusta omassa, niin se maksaa sille 300 000 deuteriumia. Mä voin laskea, että jos se mulla on siinä planeetaan 40 torjuntaohjusta, niin se on 400 000 hyökkääjälle deuteriumia menetykset. Se on aika tuli, 400 000. Siinä saa aika paljon tehdä, jos ajatellaan, että tuossa on 2 tonnia tuotantokykyä, niin se on 200 tuntia. Se menee melkein 8 vuorokautta, joutuu koko ajan painaa yötä päivää. Kaikki deuteriumit menee niihin. Sitten mä taas teen halvalla suhteellisesti itse oman, niin siitä on aika tulee 5-kertainen tappio suhteessa. Kuluisi siis. Toi maksaa nyt vähän metallia menee, mutta sitten tämähän ei maksa, toi menee myöskin kristallia. Kai mulle ei mene yhtään. Joo, se on ihan hyvä, mä teen tuossa nyt taas. Joo, nyt tästä. Mä olin niin oppivainen, mä opin nyt heti, että heti kun mulle hyökätään, niin heti opin, mitä mä teen seuraavaksi. Mä opin, että nyt tehdään torjuntaohjuksia tästä lähtien. Kaikki suojat tehdään ja sitten puolustuksia laitetaan. Ja sitten laitetaan semmoiset torjuntaohjukset, että tyypille ei ole mitään mahdollisuuksia. Ainakin on helvetin kallista. Helvetin kallista hyökkää. Kyllä. Olkamme tehdään. Tämä olkamme peli tässä. Mikähän täällä alkoi tämä lataus? Mä en muista enää. Onneksi on nopea katto. 13 minuuttia sitten. 22.07. Mun on nyt vaan mentävä Elvenäri pelaa tuolta Windows 10 kautta. Ja sitten GTA V tosiaan. Sen GTA 5 asian. Mulla olisi mahdollisuus silleen tehdä, että mä teen nämä videot valmiiksi, laitan aina YouTubeen laittaa, koska GTA 5 asentamisessa mulla on omat DVD-levyt. Mä en tarvi siinä nettiä. Mä asennan ne suoraan GTV-levyt, jos mä tarvin nettiä, niin sitten mietitään uudelleen asiaa, mutta periaatteessa mä en tarvi siinä alussa vasta aktivoinnissa, mä tarvin netin. Mutta että sen tein sitten vasta, kun joskus pakko, tai sitten kun pakitavoin sen, sitten kun aktivoin. Mutta nyt en ainakin lataukset haluan tehdä siihen GTA-DVD-tä, koska se on aika hidas homma alkaa netistä lataa. Niin, ja se meneekin hyvin sille, että kokeilee sillä tavalla sitten. Mitäs tää on tapahtunut? Ei tänne mitään. Mites se tuli? Onko tänne joku tehnyt justiin? Ei täällä justiin tullut. No 17 aikaa. Ei tää kyllä mitään uutta ole. Mistähän se tuli? En tiedä. Jostain. Onko tää muuten mitään resurssia? Mä haluaisin kokeilla, jos rakentaa jotain resurssia. Tänne.
Tuon kriston. No deuteriumia tarvitaan varmaan enemmän nyt tässä hommassa ohjassa tekemässä. Mä teen deuteriumia tonne. Mä valittelen laittaa kuin yhden näitä rakennus. Mä olen deuteriumit jättänyt vähän lasten kenkiä, kun mä en ajatellut, että mä tarvin niin paljonkaan. Mä tarvin näyttää torjuntaohjuksen tekemisessä. Tossa ei ole pysty tekemään. Uranuksessa tällä hetkellä mitään. Missähän se on? Mikähän siinä uranuksessa on mun ongelma, että ei se pysty tekemään? Onko se resurssipula vai onko se energiapula? Ei se ole energiakapula. Miksi ei muuten sitä tekee liian vähän se, että mulla on 15 tasoa täällä. Juu, siinähän se on. Ketään. Korjaus valmis. Mites tää menee? Lähetä korjatut alukset takaisin palvelukseen. Mä saan siis yhden tommosen taiston, yhden tommosen 12 rahtialusta. Noita taistoristeen aika arvokkaita kuitenkin. Lähetä korjatut. Lähetä täs takaisin. Kaikki valmis. Noin. Mä sain kaikki palautua uranukselle takaisin. Siisti. Mitäs me vaivoa nyt näyttää? Saatiin vähän lisää takaisin joukkoja. Saatiin yksi taistelualus ja yksi kalliit taistelurista. Nämä kalliit aluksen. Saatiin takaisin ja 4 tuommoista noita. Ihan hyvä. Ei mene hukkaan. Korjattiin ne. Onneksi on meillä korjaa. Mennään takaisin resurssien tekoon. Deuteriumia me ei pysty tekemään. Meillä on 15 tasoa siellä deuterium tuotanto. Toimialan työn alla. Siinä on tosta me pystyttäis syntesioon ja tehdään deuteriumia lisää. Tehdään siihen deuteriumia lisää. Mä en tiedä, pystyykö tuollakaan, jos on deuteriumia tähän kanssa. Joo, pannaan se deuteriumia lisää tuotantoa tuonne. Puolustuskin olisi pitänyt tehdä, mutta onko tuo Venus? Ei, onko siinä ei siinä ole. Tossa on varmaan tullut 42 vaan. Mitäskö mä kokeilla riskillä? Mä pystyn tekemään. Ei pysty näitäkään tekemään. Ei riitä. Pannaan satelliittia. Sitten paljon näin laittaa. 10. Pannaan 10. En tiedä riittääkö sekään, mutta pannaan 10. Se on 280. Oli se tästä antaa. Joo, kyllä se sitten riittää. Joo, en tiedä, tossa on kyllä energiaa, pannaan sieltä yksi satelliitti tuonne työn alle, sinne saa. Yhden sinne saa, pannaan yksi aurinkosatelliitti tuonne, kaikki sinne paljon mitään, tai ei tarvita energiaa tähän, mutta pannaan nyt kuitenkin ihan vibuaksi. Joo, mitäs tää muita olisi? Niin, täällä olisi rakennuksia, onks meillä rakennuksia viittoman varastoon Neptunukseen, en tiedä. Olis meidän tutkimustilanteen, mikä onks meidän mitään tutkimuksia? Ei ole ketään tutkimuksia. Pitäisikö me tehdä panssaritutkimukseen nyt, laittaa resurssia. 256, pannaan panssaritutkimus, menee 5 tuntia tehdä, niin saadaan tuohon panssi, 9. taso panssaritutkimus. Se nostaa 10% panssari. Koko kaikkien planeettojen nostaa. Että se on vaan yksinomaan se tutkimus, yksinomaan tämän Neptunuksen, vaan se on kaikille planeetoille se tutkimus. Neptunus saa tehdä sen, kun siellä on resurssit. Kaikkia, se vastaa niinku kaikkia. Onko tuo varastotilanne mikä? No siellä ei varastota. Siellä ei mahdu nyt varastoa tekemään. Marssi. Tuossa on telakka. Telakka. Mitäs telakalle voisi väsää? Me voitais väsää lisää jotain torjuntaohjuksia me tehdään. Niin, mitäs me tehtäis? Nyt tehtäis. Onks näitä siirtokunta-alus? Onks siirtokunta-aluksessa mitään omia puolustusarvoja? Oho! Onks siinä jotain? Meillä ei ole mitään tietysti periaatteessa siirtokunta-alus pystyy mitään uusia siirtokuntia tekemään, kun me ei ole niin pitkään tutkittu, ne onkaan niin kallista, mutta mikä me laitetaan? Tuhoaja. Pitäisikö noita näitä saa 100 lisää? No, hävittää haluutta yksinen suurimmassa ryhmässä, niin mä olisin uhan mille tämmöinen aluksen viittää, että ensimmäinen rakennus.
hyökkäykseen, missä lisäämät vuorosta saavat planeetalle. Mä en tiedä noita taistelualuksia. Pitäis mun puolustukseen kuitenkin satsaa tänne. Siellä on 1950 noita raketinheittimiä. Torjuntaohjossa ohjussiilo rakennetaan, mutta... Mutta mitä hän tietysti iskee 100 lisää taas. Se on aika paljon, antaa aika kovan iskun toi vastustajalle. 100 lisää siihen, meillä on jo 2000 ennen riitä kaikki niitä on torjuntaohjuksia. 2000 saadaan kova isku sitten. Ja niin tonne. Tämmösiä plasmatornia. No en mä tiedä, että onko niin kalliit tehdä. Ionokkeja. Tonne maksimi 10. Mitä se tarkoittaa? Voidaanko me tehdä niinku 10 lisää? Ahaa, me voidaan tehdä lisää. Ei pystytä kekeitä. Ei ole samanlaista pysty kuin jo työn ala. Tois olisi ollut mahdollisuus, mutta ei pysty tekemään. No, tehdään näin. Tuossa menee 2 tuntia, tuossa 5 tuntia. Ohjussiilo meni sitä. Rakennukset. Voidaan resursseja tehdä jotain. Onko siellä mahdollisuus deuteriumin varasto? Meillä on kyllä 1,5 miljoonaa varastotilat. On mekin 3 miljoonaa. Varasto. Mitäs me tota ei me saa niitä. Ei oo mitään mahdollisuuksia. Mitä noita tarvii, kun meillä on niin iso. Ja oikeastaan näihinkin tarpeeksi tota noin. Katsotaan rakennuksessa, onko robottitehtaalla mahdollisuus paintaa. Niin olisi mahdollisuus, se nopeuttaisi tota rakentamista. Kannattaako se on edessä? Telakan nopeuttaisi. Tutkimuslaboratorio, no siihen ei kyllä pysty. Toi vaatii niin paljon energiaa. Liittoman varasto. Joo, en nyt tiedä kannattaako siihen kannattaa. Telakan toimintaa. No niin, niin kauheasti resursseja, jos laittaa tuohon tarvitsen muuhun pois. Mutta sittenhän vaan voi pölliä, niin kun ei ole laitettu kiinni tonne. Tonne kiinni tonne noin. Niin, semmoista. Se olisi toi puolustus kyllä olla semmoinen, jos sekin voi mennä. Tänne voitaisiin laittaa 10 kaussin tykkiä. No aina toi pamahtaa tonne. Siihen saatais lisää voi hyökkäysvoimaa. Joo, vai olisiko toi ioni. Ionitykki tossa parempi. Se olis saisi niitäkin 20 lisää. Pannaan vaikka 19 tämmöstä lisää. Maksimum 27 nämä. Aina 19 tuommoista. Saadaanko me noita? Me ei saada. 1. Ja tuossa on maksimi 3. 26 tuommoista. Tämmöisiä 100 saataisiin lisää. Oi, kun me laitetaan. Toisaalta sitten meillä on aina 50 vaan, niin sitten me ei jää vielä rahaa muihin harrastuksiimme. No lisää vaan aseita. Mitäs tänne? Mitäs tohon saa 40, voisi tuplata ton ioni. Mitäs tää raskas laaseri, oi 100 raskas laaseria. Mä en tiedä onko kannattavaa, mutta pannaan 100 raskas laaseria. No, ainakin jo. Venukselle. No, tossa on raskas laaseria. Siihen saa 30, siinä ei olekaan paljon mitään. Olis näitä saa 100 siihen. Pannaan vaikka 88 lisää, niin se on 100 yhteensä. Kevyt laaseritykkiä. Ionitykkiä, mitäs niitä saa? Niitä saisi sen. Pannaan siihen. Pannaan 32 lisää ionitykkejä. Sittenhän ei kukaan pysty tuhoamaan mieltä, kun pannaan, kun käytetään nää tänne.
kyllähän niitä tulee lisää, pannaan 6 tuohon, kun ne nyt jaksa. Pannaan Uranukselle, mitä sinne saadaan? Paris noit saadaan? 1. Paris noit saadaan 2, ei voi oikein tule. Nämä resurssit lähissä. Pannaan 2 kevypaaselia nyt alkuun. Palautetaan armeijamme, jos ne tuhoutuu, me pannaan uudet. Nyt niitä ne, Neptunus, paljon sinne saa. 43, 14, 50 ja 40. Ja sitten tohon saataisiin yksi. Tähän nyt laittaisi, pannaan vaikka tähän vaikka 50. Pannaan 40. No noin tuli 30 vahingossa. Pannaan 30, pannaan tuohon ionijuttuihin. Pannaan tähän 21. Noita ionitykkejä tuohon lisää. Aina se jotain auttaa, etenkin kun meille tulee torjuntaohjuksia lisää. Pannaan tähän 47 ionitykkejä. Käytetään kaikki rahat mitä meillä on näihin, koska ei meillä pitäisi. Paljon tähän saa 4. 14. 50. 89. 1. Mikäs se oli? 50. Mä kevyt laaseria lisää. Vielä 50 laaseria. Toiset 50. Eli 100 nostetaan se. Alright. Nähän tulee kuitenkin resursseja. Mä tässäkin tuotan esimerkiksi. Täälläkin tuotan eri summia. Esimerkiksi siihen Uranukseen, mikä mun hyökättiin, niin sielläkin on tuotannut on 13 000, 7 000 ja 2 000. Nyt on tunnissa, mitä tulee kuitenkin huomenna taas on rikas. Tähän on vuorokauden päästä. Kumminkin on rikas. Ja nyt on noin, se ei paljon tule rahaa ja resursseja jäänyt. No niin, tässä on saadaan perus, niin katsotaan vielä tuo tänne. Olisin oikeastaan Uranuksesta nyt kun mulla on, ei se olisi Uranus, eikö Neptunus? Mulla on 450 kristalta täällä ja mulla on laivua on tällä hetkellä 450, mulla on tuon verran laivua. Otetaan tuota galaksia, siirretään niin paljon resursseja meidän pääkyläämme, päätukikö. Mä aina siirrän näitä tänne, kun täällä on kaikki parhaat puolustukset täällä, niin meidän kaikki niin paljon kuin mä saan, vaikka kaikki saa mennä sinne. 470 000. Siinä menee kaikki. Kaikki vaan. Pannaan noin, kaikki vaan sinne. No niin, eiköhän ole kaikki. Lähetetään se laivue sinne. Sinne lähti kaikki 450 000 kristallia Neptunuksesta. Etteipä Uranuksessa olisi kyllä 8000, mutta jos 8000 kristallia, niin se on liittynyt niin pieniä summia. Tuossa on deteriumia tuolla Venuksessa. Toisaalta niitäkin tarvii niihin ohjuksien tekoon, että mä nyt oikein tiedän haluaisin. Ja se testaa taas tuottaa niin tännekin. Niin, Neptunukseen. Niin. 2100 vaadit tosta näitä. Täällä on deteriumia 2 tonnia. Tää on kuitenkin puolustukseen. Mä viitsin kaikkia tuhlaa täällä. Mitähän mä tekisin? Paljonko mulla on tuolla deteriumia? No, mulla on sielläkin aika hyvin. Täällä nyt silleen tahtaa tarvita. Täällä on tuotu 2000. Tää on kuitenkin arvokasta deteriumia tietyllä tavalla. Niin, saadaan sit vielä takaisin sitten. Jos mun vielä tästä. Mä vien nyt tämän deteriumin, että nääkin tästä Jupiterista, mutta sitten mä pystyn tekemään niitä ohjuksia, siinä on se pieni profeema. Mä nyt vien, mä teen ne ohjukset valmiiksi ensiksi, kattoo sitten sen jälkeen.
Sitten mä saan torjuntaohjukset valmiiksi. Mulla on nyt se ohjussiilon teko tuolla Jupiterissa. Mä saan siihen ohjukset. Siihen se menee. Siihen ohjuksien tekoon. Jos me sanotaan puolustusohjuksia, maksaa, paljon maksaa ohjukset. Niin tää maksaa 20 tonnia menee tosta ohjuksia. Niin. Tommosia saisi maksaa 200 tonnia. Jos 10 tekisi, niin maksaisi mitä? Niin noin maksaisi 10, jos 10 tekee 20 tonnia, noin maksaisi 10 tekee 100 tonnia. Alright. No joo, eiköhän tämä ole tässä ole. Mä mietin, meidän tilanne on tällä hetkellä, me ollaan siellä 34 tällä hetkellä. Se VRS on meitä pahasti edelleen täällä. Se on VRS on tuolla siellä 21, se on 400 000 pistettä. Puhutaan AK-heimoissa nää YT:t ja johtavia heimoja. Onko se toinenkin? VRS hyö. Simmekki on kans sieltä. Mikä se toinen hyökkäys? Skilber? Ei se oliko se? En tiedä. Joku se oli. VRS on. En tiedä. Ei tää kauhean aktiivisia pelaajia. Aika paljon pelaajat on lopettanut. Ehkä se on nyt terrorisoitu. Noi kaksi, toi ytä terrorisoi kaikkia niin paljon, niin sitten perukka ei viitti pelaa enää. Aika paljon niinku lopettanut pelaajia. Se on semmoista. Meikälänkin saattaa jossain vaiheessa lopettaa, jos terrorisointi jatkuu vielä. 8 sitten. Sitten saavat pelaa tää. Sitten itkevät täällä, ei ole pelaajia, ei ole pelaajia, joku menee ainoastaan enää ytään ja niin ja miten. Peli kuolee pois, sitten ilmoittavat, että ei Suomen peli lopeteta. Sinne menee, haehtuu taivaan tuuliin niiden peli. Joo. Semmosta se on. Eihän sit aloita tutkimusmatkaa, kun se on niin vaikeaa, kun yksi terrorisoi ja kaikki. Kaikki terrorisoidaan ja tuhotaan aina sitä mukaan, kun saa jotain aikaa. Vähän pääsee, ei pääse jaloille ollenkaan. Tästä on tosi vaikea päästä enää, on niin pitkä tämä peli. Jos tulisi joku seuraava maailma, niin sitten voisi jotain teoria olla. En tiedä. Mutta aika niin kuuluks pelaaja video, ettei semmoista aikaa. Sitten kun joku tuhoo mut tästä, lopetan pelin siihen sitten. Että sitten kun se tuhoon asti. Mutta sen aikaa tehdään video. Katsotaan vielä miten pärjää. Vielä on tekemään puolustusohjukset, niin ehkä sitten taas vähän pitemmälle pääsee, kun ne vakoilee huomaa, että perkele siinä on niitä ohjuksia, että ei siinä kannata hyökkää. Mulla on esimerkiksi Marsista, mulla on 20, täydet 20 ohjusta. Sinne kun hyökkää, niin se on koko alueella hyökkään kaikki ohjukset. Jotta kalliiksi tulee. Tuolla on 7 ohjusta, siellä on. Mutta tuolla Uranuksessa ei ollut yhtään ohjus tehtynä, se on sen takia, siellä ei pystynyt, ne huomasi, että eihän siellä ohjuksia, siinä on aukko puolustuksessa, ei ollut tehty ohjuksia, eikä ollut kyllä sitä siiloakaan, mikä olisi tehty niitä ohjuksia, täällä on 4 ohjusta nyt. Joo, täälläkin nyt on kaikissa ohjuksia, tehdään kaikki ohjukset. Katsotaan sitten, mitä pärjää. Joo, eiköhän tämä ollut tästä olekaan mennyt, että 33 minuuttia ja tähän pitäisi saada semmoisia kuuhankittaa, mutta ei se onnistunut. Mä tein tutkimuksen, mä sain tämmöisen galaksien välisen, ei se pystynyt vaan katsoa. Galaksien välisen tutkimusverkon hankin, mutta ei tälläkään saada kuuta. En tiedä mikä se, pitäisikö mun sitten hankkia tommonen terraformeri. Tämmönen terraformeri, jos tää saa sen kuun antaa, se terraformeri, mutta mä en tiedä oikein, että mä en vielä keksinyt sit, mutta siihen tarvitaan tämmönen, tää maksaa miljoonaa, mä en pysty tekemään nanokonetehdas, kun mut jäädään resurssit, niin mä teen nanokone, tää on miljoona niin paljon tietysti, nyt tänään kun on kertynyt, niin olisi ollut, niin olisi pitänyt tänään sijoittaa rahat nanokonetehtaaseen, siellä varmaan oli niin paljon resurssia, miljoona, nyt ei kyllä ole enää, kun mä oon tuhlannut. Jos antaisi kertyä tänne, niin voisi sen nanokone tehdään saada jonain päivänä tehtyä. Se olisi kyllä kiva semmoinen nanokone tehdas. Tuollainen kyllä varmaan mahdollista olla, kun keräisi sinne kaikkia tietäisi, nyt olisi miljoona kymmenesosa tossa, jos
Jos mä olisin kaikki rahat tänään ollut resurssit, mä olisin varmaan pystynyt yhdistämään noin. Aika paljonhan mulla oli. Tuosta ne saisi tuon nanokonetehtaan käynnistettyä tuolta. Olisi resurssit, niin sitten pääsisi tämän nanokonetehtaan, naniittien tuotannot saisi käyntiin. Näitä ei voi enää sitten. Sitten saisi tämmöinen, joka leikkaa rakennusta, alusta ja puolustuksen valmistuksen kuluva aikaa. Mutta sitten kun tämä vaatii nanokonetehdas, tämä terraformerin tekeminen. Täällä sanotaan tässä näin, että tuossa vaaditaan yksi nanokonetehdas, ai niin muuten mä pystyn tekemään nanokonetehdas, mutta täytyy olla tietokoneteknologia ja telakka. Robottitehdas pitää olla yksi taso ylempänä ja tietokoneteknologia pitää olla kaksi tasoa ylempänä. Ja sitten pitää olla vielä energiateknologia, tonne neljä, mutta tähän nanokonetehtaas. Ei tietokone ja robottitehdasta pitää nostaa. Eli se on niin yksinkertaisesti, robottitehdas ei ole resurssia. Tietokonetehdas, missä se oli, tietokone. Ei se olekaan, mikä se on, se olekin, onko se niitä tutkimuksia? Onko se tutkimus ja tietokonetehdas? Se on toi. Ei pysty 102 000, 153 000. Onko missä? No en, mitä pysty tekemään nytkään, kun mulla on toi tutkimukset on tällä hetkellä jo käytössä tutkimus. Tutkimus on panssariteknologian kanssa käytössä. No, jatketaan sitä, katsotaan saadaanko terraformeri jossain vaiheessa, niin nanokonetehdas jossain vaiheessa tehtyä. Sitten nähdään sitten tulevaisuudessa, miten se homma etenee. Kyllä mä nyt niin kauan ainakin pelaan, että kun tässä näitä on näitä tämmöisiä tutkimattomia teitä, niin tässä on niin rakennuksessa, mä oon noin kaikki siellä, mitkä on. Tosta on vielä nanokonetehdas saamatta ja sitten terraformeri saamatta, ne on ihan realistisia. Sitten tutkimuspuolella mulla on tuossa toi hyperavaruusteknologia, mullahan on se. Mennään Marssiplaneetalla, mullahan on nää. Siis graviteknologia, mutta tää maksaa 300 000 energiaa, että sekunnissa tulee. Mutta tässä on sitten tää, että tän tekeminen vaatisi vielä kaksi tutkimuslaboratoriotasoa. Että mä en tiedä mistä noin paljon energiaa saa, kun mulla on noin paljon, että se on niin helvetisti energiaa. En tiedä sitä, mutta sitten telakkapuolella mulla on toi kuoleman tähti, mutta sekin maksaa miljoonia. Se olisi kyllä kova sana kuoleman tähti, mutta sitäkään ei pysty varmaan tekemään, kun siinä se tarvitsi ton grafiikkiteknologiaa, joka taas maksaa ihan omaisuuden. Ja sitten tuot pitäisi telakkaa nostaa, muuten on kyllä aika hyvässä mallissakin. Tää tästä on yksi taso lisää. Ja se on se mahdollista, tuota, se vaatii. Se vaatii niitä kaikenlaisia omista puolustuspuolelta sitten toi, no tota mä en tiedä, teenkö laivuepuolella sitten tota, täällä on tää kuoleman tähti, ton mä pystyn tekemään, jos mä haluan. Ja ei siellä oikein muuta sitten olekaan. Sitten on kaikki tehty, että joku kuu hankkiminen olisi mennyt. Joo, no katsotaan sitten, miten homma edistyy seuraavan kerran. Nyt päästiin tällä eteenpäin tässä pelissä. 38 minuuttia meni tässä ookamissa tällä kertaa, mutta nyt hommat on pyörimässä siellä ja tuossa menee 7 tuntia, 4 tuntia, tunti, niin siinä menee useita. Menee aikaa resurssiakin pitää kerää ainakin pari vuorokautta kerättävä resurssia ainakin. Voi nyt riitä enää resurssit. Joo. Ookami 5 ja video numero 813 Elvenaria menee tekee tuonne Windows 10 puolelle toiselle kiintolevylle, että laitan tuota nämä kaapelit ja pääsen sinne tekemään. Ja GTA:ta lataan sitten, kun nämä lataan tuossa YouTubeen, niin lataan tuossa DVD:tä, niin GTA nostin tuota kaupasta tuota City Marketista tuon oman GTA:ni DVD-levyillä tuolla. Tuolla niin ei tarvi netistä lataa. Katsotaan sitten, miten sen lataus sujuu. Siinä samalla latailen sitä tuonne Windows 10, kun tota latailen näitä YouTubeen näitä videoita, mitä sain tehtyä tässä jaksolla. Ripavarsi 2, Ookame 5 ja siis Ripavarsi 2 pelistä osa 10 ja Ookame 5 ja sitten vielä teen Elvenari 7. Sitten laitan ne YouTubeen ja sitten latailen samalla katsotkin tieltä 5 tuonne Windows 10 ja sitten katsotaan siitä video tulee sitten 8 myöhemmin sitten kun saan sen valmiiksi. No niin, Massikka 60 kiittää seurasta sitten ja näkemiin.